Very good morning from Finland. Oikein hyvää huomenta and warm-heartedly welcome into our meditation work again. We have today meditation upon the triangle work. Ja sydämellisesti tervetuloa kaikille nyt aamutuimaan. Mietiskelemme tänä aamuna kolmiotyöskentelyä. And this belongs to our Ask project, and I am Tuija Robbins. Ja tämä kuuluu meidän Ask-projektiimme ja olen Tuija Robbins. Let us start today with the text. We have been already listening that some time, but because it is so good and some general ideas behind the triangle work, so I was thinking that it is good to remind again. Luemme pienen tekstiotteen, jonka olemme kyllä jo aikaisemminkin lukeneet, mutta koska se on niin hyvä ja yleinen kolmiotyöskentelystä, niin on hyvä muistuttaa itseämme. And this is coming from the book Race and Initiations from the page 274. Ja tämä tulee kirjasta Race and Initiations, eli englanninkielisestä kirjasta sivulta 274. The triangles of light and of goodwill are essentially invocative. Valon ja hyvän tahdon kolmiot ovat äärimmäisen ja ovat sisäisyydeltään invokatiivisia, eli kutsuvia. They constitute the ABC of the coming science of invocation. Ne muodostavat tulevan invokaation tieteen ABC:n. Their strength is dependent on the depth of feeling in the one case and the strength of the will in the other, with which they are created. Niiden voima riippuu toisaalta tunteen syvyydestä ja toisaalta tahdon voimasta, jolla ne on luotu. I have here given those disciples who are launching this new project, which is so close to my heart, a new and useful hint. Olen tässä antanut uuden ja hyödyllisen vihjeen kaikille niille oppilaille, jotka käynnistävät tätä uutta projektia ja joka on niin lähellä sydäntäni. This work must go on. Tämän työn täytyy jatkua. It is because the entire concept is so new and different to anything hitherto projected that it seems so impossible of achievement. Sen vuoksi, että koko konsepti on niin uusi ja erilainen kaikista tähänastisista projekteista, se näyttää mahdottomalta toteuttaa. The Triangles project has its incentive in such highly esoteric sources that some disciples regard the work as exceedingly difficult and thus complicate by their thinking its essential simplicity. Kolmioiden projektilla on alkuperänsä todella korkealla esoteerisessa lähteessä, että jotkut oppilaat pitävät tätä työtä ylivoimaisen vaikeana ja siten heidän mielestään monimutkaisena ilman huomioiden sen perusyksinkertaisuutta. Others regard it as the simplest thing in the world, and by an emphasis upon the exoteric and the organizational angle, they again hinder the true type of triangle being created. These are very important things for us to consider. Toiset pitävät sitä maailman yksinkertaisimpana asiana ja siten painottamalla ulkoisia ja organisatorisia näkökulmia he jälleen estävät oikean tyyppisen kolmion muodostumisen. Disciples need to be aware of the true proposed plan and find ways to make clear the middle position between the difficulties brought forward and the simplicities which distort. Oppilainen tulee olla tietoisia todellisesta esitetystä suunnitelmasta ja löytää siten keinot tehdä selväksi se keskikohta, missä esiin tuotujen vaikeuksien ja vääristävän yksinkertaisuuden välillä
mikä tulee esille. Perhaps I may help to clarify somewhat the minds responsible for the initial steps in this deeply esoteric enterprise. Ehkä voin auttaa selventämään jossain määrin niiden mieliä, jotka ovat vastuussa ensiaskeleista tässä äärimmäisen esoteerisessa hankkeessa. It is different to the intellectual and practical work which the men and women of goodwill are asked to do and will do. Se on erilaista kuin älyllinen ja käytännön työ, jota hyvän tahdon miehiä ja naisia on pyydetty tekemään, ja jota he tulevat tekemään. It is not what some earnest people regard as goodwill work, or a phase of the goodwill work. Se ei ole, mitä jotkut vilpittömät ihmiset pitävät hyvän tahdon työnä, tai hyvän tahdon työn esivaiheena. The forming of triangles of light and of goodwill concerns, and now comes the very important point, the reservoir of energy upon the inner and etheric side of life, which will automatically and with full circulatory effect enable the exoteric work of the men and women of goodwill to make progress. Valon ja hyvän tahdon kolmioiden muodostaminen liittyy, ja nyt tulee erittäin tärkeä kohta, elämän sisäisen ja eeterisen puolen energiavarantoon, joka automaattisesti ja täydellä kiertävällä voimallaan tekee mahdolliseksi hyvän tahdon miesten ja naisten eksoteerisen työn edistymisen. It is not goodwill per se, but the creation of triangles of energy within the etheric body of the planets, which are deliberately qualified by goodwill. Ei hyvän tahto sinänsä, vaan energiakolmioiden luominen planeetan eetterikehoon, joka on tarkoituksella määritetty hyvän tahdon kolmion alaiseksi. The two phases of the work are necessarily complementary. Nämä kaksi vaihetta ovat tarkoituksella toisiaan täydentävät. To each other but must not be regarded as one. Eli ne ovat toisiaan täydentävät, mutta niitä ei pidä katsoa silti yhdeksi työksi. Later, when the true outer work begins, its potency will be objectively demonstrated because the Buddhas of activity will gradually become aware of the existence of the thought form in its nature of light and its quality of goodwill. Myöhemmin, kun todellinen ulkoinen työ alkaa, sen voima tulee objektiivisesti osoitetuksi, niin että aktiivisuuden buddhat tulevat vähitellen tietoiseksi tämän ajatusmuodon olemassaolosta ja sen valon luonnosta ja hyvän tahdon ominaisuudesta. They will then pour of their life into it as need arises and emergency decrees. He tulevat silloin vuodattamaan elämästään siihen, eli näihin kolmioihin, kun syntyy tarve ja hätätila pienenee. Then gradually the will of God will hold sway as our injunction expresses it. Silloin vähitellen Jumalan tahto hallitsee, kuten käskymme sen ilmaisee. Paralleling all this will be the work of men and women of goodwill throughout the world, but in itself entirely objective, worldwide and amazingly useful. Yhtäaikaisesti tämän kaiken kanssa tulee olemaan hyvän tahdon miesten ja naisten työ kautta maailman, mutta itsessään täysin objektiivinen, maailmanlaajuinen ja hämmästyttävän hyödyllinen. So when we think about the work of the triangle, we can always remember its high source in three Buddhas of activity, and in the manifestation of the will of God. Meidän tulee aina muistaa tämä todella korkea esoteerinen yhteys
ja siinä mielessä millä lailla Jumalan tahto vähitellen toteutuu maan päällä. And as DK has been saying, it is totally new type of work, which is not yet globally understood. Tämä on todella uuden tyyppistä työtä, mitä ei globaalisesti edes vielä ymmärretä. But let us try to make a very deep effort and learn about this triangle work and its livingness and what it does to the etheric body of the world, of the earth, and in that sense building up the new streams from the real life stream from above. Pyrkikäämme me tekemään tätä kolmiotyötä niin hyvin, että kykenemme elävöittämään eetterikehon ja siten avaamaan niitä väyliä korkeamman elämän impulseille. So now we will start our meditation work by alignment. Ja nyt aloitamme mietiskelytyömme virittäytymällä. Breathe white light few times and inaudibly sound Om 3 times. Ja nyt hengitä muutaman kerran valkoista valoa ja sitten sisäisesti äänettömästi lausu Om 3. And now, again, let us think about what DK has been also asking us to do in every morning. Ja nyt virittäytykäämme siihen, mitä mestari DK on pyytänyt meitä tekemään joka aamu. I would ask you for a few minutes each morning, prior to doing the group meditation, to rest quietly back in your chair or bed and closing your eyes, linking up with your soul and with me, your friend. You will thus create a triangle of light between your soul, your head center, and myself. Fix and hold this triangle firmly in your consciousness through the power of the creative imagination. Pyytäisin sinua muutaman minuutin ajan joka aamu ennen ryhmämietiskelyä nojaamaan hiljaa taaksepäin tuolillasi tai lepäämään sängylläsi ja sulkien silmät, virittäytyen ylös sieluusi ja minuun ystävääsi. Luot näin valon kolmion sielusi, pääkeskuksesi ja minun kanssani. Kiinnitä ja ylläpidä tämä kolmio vakana tietoisuudessasi, luovan mielikuvituksesi voimasta.
Then see it as a solid triangle of light and not just an outline. Näe se sitten täysinäisenä valonkolmiona, eikä vain ääriviivoina. Visualize the base of the triangle on the mental plane where Master DK works and where dwells and works your soul. Visualisoi nyt kolmion kanta mentaalitasolle, jossa mestari DK työskentelee ja jossa sielusi tekee työtään. The lower point or apex touches the top of your head. Alempi piste eli apeksi, kolmion kärki koskettaa päälakeasi. Then see pouring down via the triangle a stream of light, golden in color, not white. It's more light orange than white. Näe sen jälkeen kolmion kautta laskeutuvan valon virtaus, väriltään kultainen, ei valkoinen. Se on enemmänkin vaalean oranssi kuin valkoinen. See this flooding your whole body. Näe sen täyttävän koko kehosi. When you have visualized this as perfectly as possible, then rest back in that light and bathe in it, as you would bathe in the waters of the sea. Kun olet visualisoinut tämän niin täydellisesti kuin mahdollista, lepää tässä valossa, kuten kylpisit meren vesissä. See it permeating every part of your physical equipment. Näe sen läpäisevän fyysisen välineesi jokaisen osan. Let it do its work without your having any definite ideas as to what should be accomplished. Anna sen tehdä työnsä ilman, että sinulla on mitään määrättyä ajatusta, mitä pitäisi saavuttaa. The rest of the activity is in my hands and you can safely leave it to me. Loppuosa toiminnasta on minun käsissäni ja voit turvallisesti jättää sen minulle. This exercise will aid you in handling your life problem and your service until such time as you enter into that light wherein consciousness awakens free from the bonds of flesh. Tämä harjoitus auttaa sinua käsittelemään elämäsi ongelmaa ja palvelemistasi siihen asti, kunnes astut siihen valoon, jossa tietoisuus herää vapaana lihan kahleista. The blessing of your co-disciples is upon you and yours on them. Kanssaoppilaittesi siunaus lepää ylläsi ja sinun heidän yllään. Now after we have reached a poised stage, ja nyt kun olemme saavuttaneet tyyneyden tilan, holding the consciousness steadily in the mind and not in the head, ylläpitäen tietoisuuden vakaasti mielessä, eikä päässämme. Contact the spiritual triplicity, which is that which hovers over the square and radiates the energy of light into this waiting field of active thought.
Ota kontakti henkiseen kolminaisuuteen, joka on se, joka leijailee neljän yläpuolella ja säteilee valon energia aktiivisen ajatuksen odottavaan kenttään. Now let us focus on our own triangle or triangles. Keskittäydymme nyt omaan tai omiin kolmioihimme. We start with the premise that energy follows thought. Aloitamme perustelulla, että energia seuraa ajatusta. Now call upon your triangle group members by name with love. Kutsun nyt rakkaudella nimeltä kolmioryhmän jäseniäsi. And we keep 3 minutes silence to sound the names silently or loud. Pidämme 3 minuutin hiljaisuuden lausuaksemme nimet joko hiljaisuudessa tai ääneen.
now visualize the flow of love and goodwill passing between the members of your triangle and triangles. Visualisoi nyt rakkauden ja hyvän tahdon virta kolmiosi ja kolmioittesi jäsenten välillä. Feel the energy of how it changes the square-like etheric field. Tunne kuinka energia muuntaa neliömäistä eetterikenttää. Visualize now the flow of spiritual light passing between the members of your triangle and triangles. Visualisoi nyt henkisen valon virta kolmiosi ja kolmioittesi jäsenten välillä. And visualize or feel the nature of illumination. Ja tunne nyt tämä valaistumisen luonto. How it brings light into the square-like etheric field. Kuinka se tuo valoa neliömäiseen eetterikenttään. Envision how your triangle or triangles, every time when you do this, become etherically more living when you contact with your triangle members. Näe kuinka kolmiosi tulevat joka kerta eteerisesti elävämmäksi, kun otat yhteyden kolmiojäseniisi. Link now your triangle or triangles in your creative imagination to the global network of golden triangles. Yhdistä nyt mielessäsi kolmiosi luovaa mielikuvitustasi käyttäen kultaisten kolmioiden globaaliseen verkostoon. We realize that the network of triangles is under the eye of the great Shambhalic triangle, the three Buddhas of activity in Shambhala. Huomioimme, että kolmioiden verkosto on suuren shambhalisen kolmion, kolmen aktiivisuuden Buddhan silmien alla Shambhalassa. We realize that in times of emergency within humanity or upon the planet, the Buddhas of activity can energize the triangle's network for protective purposes. Oivallamme, että hätätilan vallitessa ihmiskunnassa tai planeetalla aktiivisuuden buddhat voivat energisoida kolmioiden verkostoa suojelutarkoituksessa. We realize this fact in this time of what humanity is living through. Me huomioimme tämän asian tässä ajassa, mitä ihmiskunta on menossa läpi. Attempt now to recognize this living connection with your triangle or triangles, with the network of global triangles, and with the three Buddhas of activity in Shambhala. Pyri tunnistamaan tämä elävä yhteys kolmiosi tai kolmioittesi kanssa, globaalisen kolmioiden verkoston ja Shambhalan kolmen aktiivisuuden Buddhan kanssa.
And now comes one of the most important part of the work is the great invocation. Ja nyt tulee yksi tärkeimmistä osista tätä kolmiotyötä, suuri invokaatio. As we remember, this triangle work is related to the coming science of invocation. Ja kuten muistamme, tämä kolmiotyö liittyy tulevaan invokaatioiden tieteeseen. So let your spiritual invocation to be heard on high. Antakaamme henkisen kolmiomme, kutsumme kuulua korkeuksissa. When we meditate, visualize and sound the great invocation, kun lausumme ja visualisoimme ja mietiskelemme suurta invokaatiota.
Let us see now the global network of golden triangles covering the entire planet. Ja nähkäämme nyt kultaisten kolmioiden globaali verkosto, joka kattaa koko planeetan. Endeavor to realize the factual nature of this great, living, spiritual organism. Pyri oivaltamaan tämän todellisen, suuren ja elävän henkisen organismin luonto. It constantly substance and underlies the world affairs. Se jatkuvasti seuraa maailman toimien alla ja on sen tukena. See it as a growing, vital reality of such life and potency that it can break through, or break up all limiting outer cleavages, and by the very force of its interior life, eventually externalize itself. Näe se kasvavana, vitaalisena tosiasiana, sellaisena elämänä ja potentiaalina, joka voi särkeä kaikki ulkoiset erillisyydet ja sisäisen elämänsä voimasta lopulta saattaa itsensä ilmentymään ulkoisella tasolla. Let us visualize at least 100,000 living triangles functioning within the square-like etheric body of Earth, transmuting it into triangular. Visualisoi ainakin 100 000 elävää kolmiota toimien maaplaneetan nelimäisessä eetterikehossa, muuntaen sitä kolminaiseksi. And we can still realize what is the difference between the square-like etheric field comparing the triangular form etheric field. And we can see the sacredness quality coming into the ethers when we are able to manifest the triangle work. Ja voimme huomioida tuon nelimäisen eetterikentän suhteessa kolmiomaiseen, mikä ero niillä on. Ja huomioimme, että määrätynlainen pyhyys laskeutuu eetterikenttään, kun se on kolmiomainen. We attempt to see Earth as a sacred planet and humanity redeemed. Pyrimme näkemään maan pyhänä planeettana ja ihmiskunnan vapautettuna. When we now sound sacred word Om 3 times, visualize at the same time our beautiful blue planet, full of living triangles, floating in the space. Kun lausumme nyt pyhän sanan Om kolmasti, visualisoi meidän planeettamme, sininen planeettamme, joka kulkee avaruudessa, mutta joka on täynnä eläviä kolmioita. And now, let us sustain the circulation of love and light, flowing through your triangles throughout the day. Ylläpidämme rakkauden ja valon virtausta kolmioittemme kautta koko päivän.
Dearest friends, thank you very much for your participation and for your presence. Kiitämme kaikkia teitä osallistumisestanne ja läsnäolostanne. But tomorrow we are not going to have at this morning time, at least the morning here in Europe. We are going to have the 5 p.m. time. Because we are traveling with Michael to the Arctic, over the Arctic Circle again this night. Eli huomenna meillä ei ole tämä aamuaika, vaan meillä on ilta-aika kello 20, koska matkustamme Michaelin kanssa nyt tuonne napapiirin toiselle puolelle. So tomorrow our broadcast is coming from the Little Bear Meditation Center from Kilpisjärvi. Ja huomenna sitten meidän mietiskelymme tulee tuolta Pikkukarhun mietiskelykeskuksesta Kilpisjärveltä. So until tomorrow, have a beautiful day and let us keep our triangles alive. Namaste. Ja nyt näkemisiin, kuulemisiin huomiseen täältä etelästä ja pidetään meidän kolmiotyömme elävänä. Namaste.